Maamme valtiovarainpastori saarnaa kohtuudesta, eettisestä markkinataloudesta. Hurskaus haisee höylälle. Hän on synteettinen sosialisti. Muistisirusta on pyyhitty yhteiskunnallinen oikeudenmukaisuus. Hän on uskonut keinottelijoita, kehnoja kirjanoppineita. Hän on pihistänyt lapsen suusta läpi. Hänen lähimmäisen lempeytensä on läikähdellyt oudosti. Ihmettely on ohjannut hänen valtionaistaitojaan. Hänen näkyvä kätensä on uhrannut verovaroja Euroopan pankkialttareille. Työttömyys pahenee. Valtiovarainpastori on siunannut asekaupat rautaruukin rosvoamisen Ruotsiin. Hänen virkakaudellaan maamme inhimillinen kehitys taantuu edelleen. Perusturvan korjaussarja on ihmissusi. Vaaleanpunainen eurobanaani on oppinut valehtelemaan.